No niin, Noora-Lotta Nesiri, mitkä on tunnelmat, kun tulet Savo Gamesiin kilpailemaan? No nyt näyttää tosi hyvältä kelit. Kroppa tuntuu hyvältä ja täällä on Suomen nopein rata kuulemma. Niin hyvät fiilikset tässä on. Innolla odotan. No mitä muuta kerkee tekemään kesällä kuin harjoittelemaan ja kilpailemaan? No mä en ole mitään ihmeellistä tehnyt tänä kesänä, että kerran kävin mökillä ja kokeilin kajakilla ajoa. Se oli ihan hauskaa, mutta eipä tässä kauheasti muuta, että mielellään vietän päivät kotona sitten, kun kotona kerkee olemaan rauhassani. Ja mitkä on sun tavoitteet EM Zürichiin? No mä toivon, että siellä tulisi ennätys, joka sitten mahdollistaa mahdollisesti finaaliin pääsyn. Että totta kai se vaatii eka sitä, että alkuerät onnistuu hyvin, mutta sitten toivotaan, että välierässä tulisi ennätys. Ja uskon, että sillä pääsee finaaliin, mutta jos ei pääse, niin ennätykseenkin täytyy olla sitten tyytyväinen siellä. Huomenna kohtaat Norjan Pedersenin. Miltä se tuntuu? Itse asiassa aika hauska juttu, että ollaan ihan 16-17-vuotiaasta asti kilpailtu yhdessä ja kaikki junioriarvokisat ja viime vuonna sitten Moskovankin kisat ja nyt sitten taas kohdataan, että se on aina hauskaa Isabelle vastaan kisata, että on niin pitkä historia ja aika vuorotellen meinaa mennä nämä voitotkin. Ja ennätykset on tuvannut olemaan myös aika lähellä joka vuosi toisiaan, että tasasta kisaa varmasti. Kyllä. No mikä on yleisen vaikutus urheilusuoritukseen ja mitä toivot Savo Games-yleisöltä huomenna? Mahdollisimman paljon yleisöä, silloin tulee aina sellainen hieno fiilis ja yleisö saa pitää ääntä totta kai, mutta sitten ihan startin ajaksi totta kai toivon, että on täysi hiljaisuus, mutta kyllä mä tykkään sellaista kannustavasta ja äänekkäästä yleisöstä ja paljon yleisöä, niin se tuo semmoista ison kisan tunnelmaa ja silloin urheilijatkin saa itsestään enemmän irti.